Kuhmoisten satama Päijänteen Tehinselän kupeissa saa pian lisää pienvenepaikkoja. Päijän Marine Oyn ylläpitämään pienvenesatamaan vanhan höyrysahan alueelle puretun tukkilajittelijan paikalle kunnostetaan rantapengertä laajennusta varten. Työn suorittaa Ansiomäen konepalvelu Oy. Isän ja pojan pyörittämä yritys tekee 2 traktorilla, kaivurikuormaajalla ja kaivukoneella urakkaa niin metsissä, pelloilla kuin Päijänteen rannoilla ja saarissa. Saariin työreissuja tehdään joka kesä useita ja koneet kuljetetaan niihin Päijän Marine Oyn työlautan ja hinaajan avulla. Kesämökkien ja venepaikkojen rakentaminen ja kunnostus tuo töitä yrittäjille. Ansiomäen 9-tonninen takeutsi varustettuna Enkonin pienimmällä rototiltillä ja koneen tyvitaitolla on optimaalinen yhdistelmä näihin maisemiin. Kuhmoisten sahan alueella on erikoisuutena jäljellä täydellinen höyrysahan konekalusto. Se on ainut Pohjoismaissa. Höyrypillin äänen kuulee aika ajoin vieläkin, kun vanhat höyryalukset poikkeavat satamaan. Täällä tunnelmaa riittää. Satama-alueella Ansiomäen Enkon pyörii täysiä päiviä ja Kuhmoisten sataman uusi alue palvelee venelijöitä tulevina kesinä.